Tervetuloa uuden videon pariin. Tässä videossa jos näette jotain muutoksia, niin mun mielestä on yksi muutos. Ja se on, että jos katsotte tätä mun kameraa vähän, niin en tiedä, mutta jossain tuolla tai jossakin on niinku tätä kameraa. Siellä videossa, jos te vaikka puhelimelta katsotte, niin heidän pitäisi näkyä semmonen tilaa juttu valkoisella. En tiedä miksi se on valkoisella, mutta joo. Pieni muutos. Ja no, tilata pitää. Miksi mä muuten tekisin videoita tänne, jos kukaan ei tilaisi? Okei, nyt mä oon Team Cheese. Et sä oo noin nopee. Okei. Siis onks toi noin nopee? Herra jestas, kun se juoksee. Siitä. Great. Häh? Tää video sitten tulee julki tossa jossain 10 kaikki. Sitten. Ei. Ai. You. Sorry. No hetkinen. Ottakaa hetki. Saatte vaikka kattoo, kun mä tässä, jos mä vaihdan vaikka joksikin muuksi, niin ottakaa hetki. Tässä meidän katti. Tässä meidän katti. Niin. Mutta katti oli siinä, jos näette, niin se oli siinä. Kostaisi.
5 minuuttia. Voin tällaista julkaista. En näytä tässä. No, tässä näyttää. Vitsi, tää on vähän vaikea mun mielestä tää peli, mutta. Teekö se on se video? Teen. Ai taas. Mä yritin soittaa. Ei ihme, kun Discordissa olisi. Miksi et älä häiritse tilassa? Koska mä oon. Trippi, troppi, troppa, trippa, trippi, troppi, tun, sahur, sahur. Jos kun yksikään ei tykkää enää Brainrot-peleistä, niin en minä sitten enää Brainrot-pelejä pelaa. Ketkä tietää 21 meemin? 21. Mikä on 9 plus 10? Oliko se sillä? 21. Ei kuule aamutta. Niin. Yksi vinssi. Oikeesti. Bean. No, tuttu nimi. Ei oo kyllä se. Ei kyllä nyt ihan niin editoitu kuin pitäis. Joo. Tää video olisi tässä. Näette kissaa. Ja näette. Roblox logon tuolla jossakin. Tuolla. Mutta tuolla näin. Ja tuolla. Mitä? Tossa. Tossa näin. Onko se tässä? Ei. Tilakkaa se kanava. Tuo murrotees.